Hyvää tätä vuotta 2024 täältä Brysselistä. Parlamentin työ on alkanut aika, sanoisiko, tuiskuisissa merkeissä. Maailmanpolitiikan tilanne ei ole ainakaan vuodenvaihteen aikana parantunut mihinkään, pikemminkin päinvastoin huonontunut kaiken aikaa. Näin tämän vuoden ensimmäisenä tervehdyksenä olkoon muistutus siitä, että meidän Euroopan unionin ja sen jäsenmaiden meidän on huolehdittava siitä, että Ukraina selviää tässä julmassa sodassa, jonka Putin aloitti. On tavattoman tärkeä asia. Ukrainan kohtalo on myöskin meidän kohtalo. Jos Ukraina häviää, siitä on monenlaisia ikäviä seurauksia meille eurooppalaisille, myös Euroopassa Suomelle. Meidän on huolehdittava siitä, että meidän puolustuskyky, puolustustarviketuotanto, niihin satsaaminen, kaikkinaiseen valmiuteen, sotilaalliseenkin valmiuteen satsaaminen, se on tärkeä asia. Kovin monta kertaa tässä asiassa en alleviivaten tätä asiaa esille tuo. Nyt sen halusin vuoden aluksi kaikille teille tuoda. Lisäperustelu tälle, pieni lisäperustelu löytyy meidän toissapäivänä täällä pidetystä kokouksesta. Teollisuuskomissaari Breton kertoi meille pienelle porukalle, tai nyt ihan niin pienellekään porukalle, kertoi kokemuksesta USA:n entisen presidentin, joka nyt taas pyrkii uudelle kaudelle, Donald Trumpin ja komission puheenjohtaja von der Leyenin välisestä keskustelusta, jota komissaari Breton vierestä seurasi. Tuossa keskustelussa Trump oli sanonut von der Leyenille, että USA ei tule apuun, jos Eurooppa ajautuu kahnauksiin nyt nimeltä mainitsemattoman tahon kanssa täällä Euroopan sisällä. Kaikki tiedetään, mitä tahoa tuossa on tarkoitettu. Ja lisäksi Trump oli jatkanut, että te Eurooppa, te olette velkaa hänelle, tai niin kuin hän sanoi hänelle, mutta tarkoitti USAlle noin 400 miljardia euroa. Jolla tällä hän oli tarkoittanut sitä, että monet Euroopan maat eivät Natossa ole maksaneet sitä tai panneet rahaa riittävästi omaan puolustukseen, sitä 2%, mikä Natossa pitäisi itse kunkin laittaa. Mitä yritän tällä sanoa? Kuka tietää, mitä USAssa tapahtuu seuraavissa vaaleissa? Jos Trumpi palaa, jos hän pitää suurin piirteinkään kiinni siitä, mitä hän on uhannut, tilanne on Euroopan kannalta haastava. Meidän ihan totta ja oikein. Myös EUn sisällä on parannettava yhteisiä toimiamme yhteisen turvallisuuden puolustuksen vahvistamiseksi aineellisesti, sotatarvikkeiden kannalta kaikkinaisessa strategisessa yhteistyössä myös kohennettava yhteisiä toimia ja varauduttava siihen, että tarvittaessa Eurooppa joutuu tiukan paikan tullen puolustamaan itseään. En sano kokonaan ilman Yhdysvaltain tukea, mutta paljon pienemmällä Yhdysvaltain tuella kuin mitä me on nyt Bidenin aikaan totuttu ajattelemaan. Toki Suomella on näitä kahdenvälisiä ja monilla muillakin mailla kahdenvälisiä sopimuksia, muun muassa USA:n ja aika Brittien kanssa, mutta siitä huolimatta se iso kyky selviytyä siinä kyllä, jos Yhdysvallat eivät ole täysillä mukana, mikä pieni vaara liittyy Trumpin valintaan, niin siinä tilanteessa ja siihen tilanteeseen varustautuminen ja valmistautuminen on tavattoman tärkeä asia. Näin vuoden alkajaisiksi vähän vakavaa, aika lailikin vakavaa asiaa. Kiitoksia tästä. Oikein hyvää viikonvaihdetta. Palaan viikon lopulla energia-asioihin, sähköhintakysymyksiin. Nyt hei hei. Kiitos.